Sininen Meteoriitti perustettiin 10 vuotta sitten, me oltiin Suomen ainoa yritys, jonka koko liiketoiminta pohjautui Microsoftin .NET-teknologiaan. Jatkossa me halutaan olla Suomen paras SharePoint-toimittaja. Sininen Meteoriitti on Microsoftin korkeimman, eli kultatason kumppani. Meillä on voimassa oleva Premier-sopimus, ja me tehdään todella tiivistä yhteistyötä. Meidän asiakkaiden kannalta tämä takaa sen, että Microsoft on apuna missä tahansa tekniikkaan liittyvissä ongelmissa. Me suunnitellaan meidän henkilöstön koulutukset ja sertifioinnit yhdessä Microsoftin kanssa. Ja tällä hetkellä Sininen Meteoriitti on henkilömäärällisesti ja sertifiointien määrässä mitattuna yksi Suomen suurimmista Microsoft-osaajakeskittymistä. Me ollaan innovatiivisten verkkopalveluiden ja tietotyön asiantuntija. Me ymmärretään meidän asiakkaiden liiketoimintaa. Yleensä isojen yritysten sovellusympäristö on kaaoksessa. Kokonaisarkkitehtuuri ei ole ja sovellusten välinen kommunikaatio on täysin sekamelskaa. Matkalaskut, hankintaprosessit, johdon raportointi, ryhmätyöviestintä. Ne on kaikki eri softia, mutta todellisuudessa niissä on kaikissa sama data sisällä. Office 2010 ja uusi SharePoint muuttavat tietotyöläisen elämän dokumentti- ja tietokeskeiseksi. Oikein sovelluksen etsiminen on nyt historiaa. Kun asiakkaamme lähtee miettimään verkkopalveluiden kehittämistä, on ajatuksena tehdä kokonaisvaltainen palvelu, joka mahdollistaa intranet, extranet, internetpalveluiden toteutuksen. Tähän tarkoitukseen SharePoint 2010 on todella hyvä. SharePoint 2010 on asiakkaalle kustannustehokkaampi kuin vanhempi versio, koska räätälöintiä tarvitaan vähemmän. Meidän ekat projektit SharePoint 2010 päälle on aloitettu jo viime syksynä, joten uuden version julkistusta on odotettu jo pitkään. SharePoint ei ole enää ison organisaatioiden tuote, vaan se soveltuu nyt myös pienimmille yrityksille. Nyt kun SharePoint 2010 on julkaistu, niin ei ole enää mitään syytä olla tekemättä myös julkisia verkkosivuja sen avulla. SharePoint tarjoaa asiakkaalle sosiaalisen median työkalut, metatietojen laajemman hyödyntämisen sekä työtuottavuutta parantavia ominaisuuksia. Uuden SharePointin käyttöliittymä muistuttaa paljon Office-työkaluja, joten oppimiskynnys on pieni ja vauhtiin pääsee helposti. Kynnys ohjelmistokehityksen aloittamiseen on paljon matalammalla kuin aikaisemmin, koska Visual Studiosta löytyy työkalut valmiina. Ja se tarkoittaa myös sitä, että asiakkaan kehittäjät pystyy tekemään muutoksia koodiin. Integraatiot on paljon helpompia kuin aikaisemmin. Meillä on uusia tehokäyttäjien työkaluja, joiden avulla integraatiot voidaan tehdä niin, ettei tarvitse oikeastaan kirjoittaa koodia ollenkaan. Päivitysten asentaminen on paljon helpompaa kuin aikaisemmin, koska se voidaan tehdä vaiheittain palvelin kerrallaan. Ja vikasieltä SharePoint-farmin pystyttäminen voidaan nyt tehdä täydellisesti, koska jokainen palvelin rooli voidaan kahdentaa. Me ollaan oikein innoissamme tästä uudesta SharePointin versiosta ja me halutaan jakaa tietoa siitä ja myöskin kokemuksia. Me on perustettu sitä varten teknologia-blogi SharePoint Plus. Käy katsomassa sharepointplus.com. SharePoint on yhtenäinen alusta koko organisaation tiedolle ja tietojärjestelmille. On tosi siistiä huomata, miten innostuneet meidän ihmiset on tästä uudesta tuotteesta. Jos te tarvitsette apua, oli kyse sitten SharePoint 2010 ratkaisuista tai ihan mistä tahansa liiketoimintakriittisistä sovelluksista, kysykää meiltä.